Hey guys, I'm now here at Turku Convention Center. I'm here on book fair. Ja itselleni on tietenkin semmoisia niin kuin herkkiä vuosia, sanotaan 15–20. Det kan man lugnt säga. Du sa om Chris att hon har skaffat sig ett... Joka tapauksessa varsinainen äänimaailma. As you can see, you can buy also music from here. And also games you can buy from here. Also food and wine fair is here at the same time. Uunia, se voi olla siellä vaikka 4 tuntia, niin kauan, että se ankkaa semmoinen, että kun sä nostat koivesta. Juuri tuossa äsken sanoin, että heti kun tämän kirjan avasi, niin aukeaa paitsi ihanan ilmavasti taitettua tekstiä, niin myös nämä kuvataideteokset. Ja kerrotko hieman tästä, miten tämä kirja on rakentunut? Joo, yhteys luontoomme on oikeastaan, se on tämmöinen fuusio. Mä olen maalannut sinne 12 isoa teosta, jotka on tällä hetkellä näyttelyssä tuolla Gombostrand Konstformissa Sipoossa. No niin, tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Antti Artsu ja mä oon Sieltolan kustannustoimittaja ja täällä on mies, joka ei esittelyjä kaipaa. Ehkä vähän kaipaisi. Hyvin monilla kulttuurin ja politiikan ja muilla foorumeilla vaikuttanut rakastettu persoona, joka on täällä tänään kirjailijana. Ja hän on kirjoittanut kirjan Ensilento ja viimeinen mohikaani. Ja korostettakoon, että se ei ole elämäkerta. Se on herkullinen, nostalginen trippi. Muistaakseni jossain itse kuvaat sitä sirpalaiseksi kaleidoskoopiksi. Mainio kirja, mutta se ei ole elämäkerta. Et halunnut kirjoittaa elämäkertaa perinteiseen muotoon. Miten tämä kirja sai alkunsa? Sattumalta. Näin uskallan sanoa. Tämä kirja, kuten sanoit, on semmoinen fragmenttikirja. Siellä on yksittäisiä, mahdollisimman pieni merkityksellisiä noin ison historian kirjoituksen kannalta lapsuusajan muistoja. Sitten hän sanoi yhden kerran, että no, mitäs jos sä niin kuitenkin kävisit keskustella tai dialogia jonkun Suomen kanssa? Ja niistä varasta yrittää rakentaa sitten sitä punaista lankaa, mikä johtaa jonnekin. Ihan kirjan lopussa vasta kuitenkin paljastuu, että mitä tarkoittaa maitovasinlikset, eli silloin sitä ei saa kertoa. Ja niin on yhtäkkiä, tämmöisen yhtenä esimerkkinä voisi ottaa myös sellaisen sanan, joka kirjoitetaan dödö. Ja se esiintyy siinä jatkuvasti ja sillä on joku oleellinen tärkeä merkitys, mutta se ei aukene sen takia, että kun se on kirjoitettu se sana, niin sehän äännetään toisella tavalla. Se ei tarkoita sellaista stikkiä, jota pyöritään kainalossa. Se on joku ihan muu juttu. That was my first day at the book fair. I will go there back tomorrow and day after tomorrow. And as you can see, I'm not there anymore. I'm here on Luolavuori, as I have already made a video about.
It is now second day of the book fair. A lot more people today than yesterday. But it's not surprised because today is Saturday. Iso henkilöjutun rinnalla niin täysin tavallaan niin kuin syrjässä eikä siitä. Ei ole romaani, vaan minkälainen teos tämä on? Ne on kolumneja. Mä oon kirjoittanut kolumneja varmaan 30 vuotta putkeen meni lehtiin. Olisikohan mulla ollut vuoden paussi välillä. Ja, kieltämättä se on kiva tavalla, kun kirjoittaa lehteen, niin tietää, että mä voin pidemmän versio sitten. Mä voin säästää, että mä laitan joskus pitkä versio jostain. Ja sitten kun mä tiedän, että sinne tulee myös kirja, ainakin toistaiseksi tullut, niin mä lisään sinne vielä vähän lisää. Sulla on hyviä ystäviä, sulla on paljon tuttavia, sä liikut, sä oot sosiaalisissa tilanteissa ja sä teet jotenkin todella semmosia Timen kanteen pääsee myöskin tämä tarina, että siinä sitten tämä marginaalisuus, se on ihan totta, että kyllä se on Karjalian alueesta nyt täällä meidän keskuksessa. Kyllä. Mutta meidän pitäisi keskustella rakkaudestamme kirjoihin. Kyllä. Pitäisikö me ensin määritellä rakkaus ja kirja? Niin, ja rakastetaanko me niitä tosiaan? Niin. Tämähän niin sisältää sellaisen ennakko-oletuksen, että me rakastaisimme kirjoja. Lavalla väittää, että silloin kun sä rupesit lentää Cessnalla keikoille, niin te myöhästyt täällä keikoilta. No, se on mahdollista? Se on Kuustosen juttu, mutta se on savolainen, se valehtelee suut ja silmät täyteen. Okei, eli seuraavat puoli tuntia puhutaan tosiaan Tommi Saaralan kirjoittamasta Heikki Silvennoisen elämäkertomuksesta Nousut ja laskut. That was my second day at the book fair. It was a great day. I still come here tomorrow, so I'll talk you later. I'm back here at the book fair. Today is the final day of the fair. Yksi näistä mun luonnonilmiöistä oli, kun mä pyysin Mäki-Mattilan Kyösti, Tanko kuningasta, ja muistan, niin kun häneltä kysyisin, että mikä olisi hänen sellainen lempiluontoilmiö, mä voisin kun kirjoittaa, niin hän sanoisi heti asfaltti. Ja että asiat vaikuttaa monimutkaisesta, koska kun ne tulee monimutkaisiksi, niin sitten se tarkoittaa sitä, että sinne jää seuraavaan kirjaan, sarjan seuraavaan osaan jotain kerrottavaa. Ja se on kiva. Se on ihan hirveän kiva. On ikään kuin valtavasti lukupiirejä. Meillä on isoja lukupiirejä, meillä on Eeva-lehden lukupiiri, meillä on Krista Kososen lukupiiri, meillä on pienen kirjapuodin lukupiiri jopa. Mutta sä oot, Pirjo, semmosessa kuin juhlallisen kuulosessa jutussa kuin Finlandian lukupiiri. Eli nyt me halutaan kuulla, että mistä ihmeestä tämmöinen idea ja kenen idea tämä on? No ihan alun perin tämä oli maskeeraussuunnittelija Eeva Hautalainen idea. Eeva oli kampaamossa Anne Petermanin luona, joka on tämmöinen loistava kurukampaaja. Ja siellä hän sanoi, että se on ollut ensinnäkin hirveän monessa lukupiireissä aikaisemmin. Ja hän myös oman, mutta aina on ongelma se, että miten rajata se aihe. He alkaisivat pohtia kovasti sitä, että miten olisi käynyt, jos jokin asia olisi tapahtunutkin eri tavalla. Kun taas minua esimerkiksi sellainen aika kovasti kiinnostaa. Liisa Talvitien yhteydenottoa, niin miksi muutit mielesi kuitenkin sitten, että elämäkerta voisi olla paikalla? No se on selvää, että se oli Liisa. Se oli se syy. Että hän on
pitkän linjan toimittaja ja kirjoittanut näitä elämänkertoja aikaisemminkin. That was my weekend at the book fair. I hope you liked it. I'll talk to you later.